Siinä olisi valmettia, jyrsin ja vähän kasvimaata. Mulla oli jyrsin peräs ja pyydettiin toi jyrsimään vielä kertaalleen. Niin meinasin, että mä jyrsin sen nyt siitä sitten. Ja sit vasta rupeen pistämään peltotyökannua ei perää. Monet on tuossa kylvänyt vaikka kuinka paljon, mutta mä en ole vielä viittinyt. En oo saanut toimeksi. Mut kyllä ne siitä. Äitienpäivä on vasta huomenna ja silloin perinteisesti pellolle lähdetään. Tuossa pari viikkoa sitten juttelin yhden kaverin kanssa, jolla on 100 hehtaarin viljatilaa. Ja se sanoi, että kyllä äitienpäivänä hän pellolle lähtee. Ja just tänä pehän sanoi, että kyllä tänään kaikki kylvetty tulee, että äitienpäiväksi on kaikki valmista. Se tuli kevät ihan yhtäkkiä. Kylmää on ollut, että ei niin kauheasti mikä ole kasvanut, mutta kyllä puihin. Ja on tullut lehtiä. Marjapensaissakin näyttää tuossa oleva lehtiä vaikka kuinka paljon. Et kun katsoo, niin kyllä täällä ihan vihreää ympäristössä on. Mut katsotaas, mitä tästä tuleman pitää. Jostain kohtaa aika kovinkin kuiva. Kyllä, mutta jostain kohtaa liian märkä. Katos. Tuli sen verran pölyä jo. Renkaan jälkeen liian märkä. Ja sitten kun se tuommoista paakkuun nosti, niin se tarkoittaa märkä. Mutta sitten taas toi reuna kyllä pölyisi ihan komiasta. Joo. Täytyy jossain vaiheessa ajaa vielä kertaalle. Mä katsotaan mitä seuraavaksi. Joo, seuraavaksi täytyy sitten saada tuo tosta ilmaa. Tää jäi pellonlaitaan viime syksynä, kun työntövartena oli tämmönen kettikin. Se meni poikki. No nyt mä vaihdon vähän järjestelmään. Se on vissiin vähän painunut maahan, kun. Tuppaa toi keula nousemaan. Hommet on kanssa ennenkin tiellä kulkenut. Täytyy vissiin putsata vähän tuota savesta pois, jos se sit nousisi.
tiedä, onko tämä tarkoitettu pakitettavaksi, mutta ei. Mennään eteenpäin. Noin, hyvä liika. Sitten katsotaan, joko se nyt nousisi. Kato. Sen verran se oli maassa kiinni, että nyt nousi ilmaan. Täytyy varmaan pieni lenkki ajaa, että tipahtaa savipakuten. Siinä on fasaanikin tullut katsomaan. Niin, se nyt sitten taas olisi jo kotipihalla. Lapiorulla edes 320 työleveys, jos en väärin muista. Kolme akseli, kaikki yhteen mittasi, että tuossa on vain kannatilaakari keskellä. Tuolla varapyörällä, kuten huomasitte, niin se painaa just sen verran, että toi valmetti jaksaa nostaa. Tekee hyvää jäljen, mä olen tykännyt tosta. Joku kannatus tuohon tarvitsisi saada, ettei se menisi liian syvälle tietyissä olosuhteissa. Varpa jyrämää olen haavaillut tuohon perään verittäväni. Mutta sitten taas sit tulee painoa lisää niin paljon, ettei se kyllä sitten enää valmetil nouse. Sitten se on semmoinen, että miksi mä täällä valmetilla tykkään ajaa, kun jos toi noin, niin Ferguson laittaa levikkeen paikkaas. Niin tällä ei sitten käännytä vasempaa ollenkaan, kun tää nappaa levikkeeseen heti kiinni. Ja sitten ollaankin kanis oikein kunnolla. Että toi noin, niin täällä ferkuja levikkeet niin pystyy kääntymään ainoastaan oikeaan suuntaan ja se on välillä pieni ongelma. Täytyisi putsata tää vähän paremmin kanssa, mutta suurin osa siitä nyt ravistui tuonne pellolle, mutta mä menisin rasvata tän ja sitten toi
Aika pitkälle voikin mennä huomen karhittemaan osaa, että ne kuivuisi jonkun verran. Toi kotipelto tuossa, niin siihen mä kiskasin glyfoon, niin sitä ei nyt viitti vielä huomenna ajaa. Olkoon siinä vielä pari päivää, se on tuosta mettäreunasta vielä vähän turhan kostiakin. Mutta eiköhän se siitä. Toi teoriassani kaverit on melkein saatu kylvöt tehty ja mä vasta aloittelen, mutta mulla on niin vähän, kun tää on pelkkä harrastus, jos sitä edes harrastukseksi voi sanoa. Hauskanpitoa enemmänkin. Mutta se on tämmöistä. Tänään on siis äitienpäivä nyt, kun tätä pätkää kuvataan. Ja yleensä äitienpäivänä täällä päin aloitetaan peltotyöt, mutta aika moni on tänään saanut jo valmiiksi täällä suunnalla. Et ollut aika hyvät kuivattavat kelit. Että nämä maat, mitä ei ole syksyllä millään muotoa muokattu, niin näiden kuivuminen kestää. Mutta jos on kynnetty ollut, niin kiirettä on pitänyt, että on kerinnyt äestämään kuivukässiin, kun tässä on ollut aurinkoisia, tuulisia ja päiviä, vaikka toi kylmää onkin ollut, mutta tuulta on pitänyt. Mut kai mä rupean rasvaamaan seuraavaksi. Joo, toivottavasti kamera näyttää nyt johonkin. Ilmaa. Mä vaihdon tähän rässiin uuden patruunan just. En tahtis joku hyvä ilmaussysteemi keksi. No, sinne meni. Sinne meni. Sinne meni. Keskilaakeri on ihan turha rasvata, kun siellä ei ole laakeri. Se on kadonnut. Siinä on pelkkä toi laakerikehä jäljellä ja kuulet on kaikki kadonnut johonkin. Taitti sekin korjata, kun vaan kerkeisi jossain välissä. Tuohon etumaisen akselin keskellä mä yritin rasvanippaa asentaa, kun siinä ei ole ollut, mutta semmoista poranterää ei löytynyt, mikä tuosta olisi mennyt läpitte viime keväänä. Mä siitä videolla kyselinkin neuvoin, mutta ei mikään auttanut. Se on varmaan lämmennyt ja karkastunut sen verran tuolta. Se menee ihan hyvin melkein läpi asti, mutta sitten ei kyllä pysty mikään tehdä viimeiseen milliin. Noin. Kai se olisi sitten rasvattu. En tiedä, pitäisiköhän mun viedä tää nyt pois perästä ja seuraavaksi ottaa kylväkone perään ja tuoda huoltoon, kun oikeastaan mun tarvitsisi kylväkone siirtää ekaksi pois ennen kuin mä saan levikekummit tuohon ferkuun kiinni. Levikkeet on
varastossa kylvökoneen takana ja ne sitten ei sieltä pois saa. Joo, näin mä tein. Nokka niin köykäinen, että tää on kyllä kerta kaikkiaan. Kestää käännellä jarrujen kanssa tällä kertaa. Menee vaan helposti. Tää hankmo on varmaan mun työkoneessa kaikkis helpoin ottaa perässä ja laittaa perään. Tää tarvitsee kun vähän sinne päin ajan. Niin. Siis on kyllä työntöversio on kettinkillä. Toikin on tommonen heiluvainen, niin se ei oo vaikea homma. Noi. Siin se on. Täytyy toi liina laittaa tosta vetovarsien väliin, kun tää on siitä hiukan huono, kun tässä on pelkät ketjut sivurajoittimina, niin se on suu renkaisiin. Mä en oo keksinyt siihen oikein mitään järkevää rajoitinta. Tohon väliin kun laittais kettingit, mutta se ei sit taas toimi kun tota koukkuu käyttää. Siihen ei ole ihan mitään hyvää patenttia löytynyt. Sit ihmettelemään kylvökoneet. Siinä olisi 2 metrin juko kylvökone. Mä oon sen vähän vinnoon paikkaan jättänyt, niin saa nähdä saanko mä sen yksin edes perään vai pitääkö mun hätyttää tuosta toi Timo avuksi. Ehkä se voisi olla suoraan viisaampaakin näin. Mun piti tää jo hyljätä ja ostaa uusi kone, mutta siinä kävi sit niin, että tuli ylimääräisiä menoja ja harraste budjetista katosi kylvökonerahat ja vähän muutakin. Niin täytyy nyt varmaan tällä tulla toimeen, mutta mikä siinä on? Kyllä tällä kylvää. Olisi siinä ollut semmonen kevyt hinattava tumeeni. Sopivasti tarjolla. Mut. Se nyt jää varmaan tällä keväällä vielä ostamaan. Täytyy ensi vuonna ostaa. Tosi silloinkin varmaan tulee jotain muuta rahaa menoa, joten jää ostamatta. Se siihen hinattavassa koneessa olisi ollut, että sit mä en olisi saanut täällä Valmetille kylvetty, kun tässä ei ole hydrauliikkaa niin, että mä saisin hinattavan nousemaan. Mä olen täällä tykännyt kylvää, että on kiva vekoti siinä. Mutta otetaan perään tämä. Koneet tonne päin ihan perässä. Voit saada tuota toisen puolen kettinkin pykälän piukempaan, kun mä väännän. Meniksy? Näytäs, kun mä katon. Täällä on kyllä. Melkein 10 settiä. Ja katos, kun täällä se ottaa renkaaseen.
kiinni niin paljon, että... Ei mene vai? Ei mene. Vartos, sit on yksi kippu, jippo vielä. Se ei oo fiksu, mut... Se ei vissiin oo kumminkaan paljostakin. Ei mene vai? Saakana lyöty. Vartos, kun mä menen funteen. Saiskohan tätä nyt sitten? Vasar. Sitten on hieno kuin vasar. Mahtoikohan tää mennä nauhalla? Onks tää päällä? Siinä ainakin vilkkuu. Hyvä. Hei, tää meni nauhalla. Toi... Noi... Kettinkin rajoittimet on kertakaikkiaan kamalat. Äsken toi noi yritin täältä alas mennä, niin kone painus sit tänne päin niin paljon, että tää oli melkein kaniston renkaan kohdalla, ettei päästy edes ettei eikä taakse. Säätömahdollisuudet on vähän turhan pykäläiset. Tarttis oikein saada toimeksi, että tuohon teleskoopit laittaa. Se on aina niin, että silloin kun niitä tarvitsee, ei ole aikaa laittaa. Ja sitten kun niitä ei tarvitse niin ja olisi aikaa, niin ei silloin muista. Mut katsotaas, ajetaan pihalla. Mehtän puolelle ei kävi pihalla. Tarvitsisi olla kunnon halli, missä säilyttää tavarat, niin ne säilyisi paljon parempana. Ja sit kaikki tarvitse pois saada. Mä annan paineilmaa pihalta ne, mut otan tosta nyt. Enimmät. Paineilmalla tosiaan lopuppu. Voi kettu. Toi on ensinnäkin tyhjä ja pikkusen niinku rikki. Joo joo. Jos se pitää ilman, niin se voisi kestää tämän kevään vielä, mutta mulla on mun mielestä mulla oli yksi ehjä rengas jossain jemmassa. Mulla oli joskus punainen juko. Se ruostus niin loppuun, että mä purin sen ja mun mielestä siinä oli yksi ehjä rengas, niin mä otin sen talteen. Se on jossain hyvässä tallessa. Jaha, kyllä se alkaa tältä päivältä olla kalustohuolto valmis. Täytyy huomenna katsoa sitten, että miten kylvökoneessa pysyy renkais ilma ja rasvata huoltaa se ja tehdä kiertokokkeet. Ja varmaan käydä äestämässäkin kertaalleen. Ainakin osa, että kuivaisi. Mulla jäi märkyyden takia syysmuokkaukset aika pitkällä tekemättä viime syksynä. Se on tehnyt sen, että yllättävän huonosti on maat kuivannut, kun siinä on tasainen korppu päällä, niin ei se pääse haihduttamaan siitä. Täytyy rikkoa se
lapiohullaäkkeellä, niin eiköhän siitä hyvä tule. Mutta mä en varmaan tähän videoon tee enempää mitään, joten kiitoksia kun katsoitte tämän videon. Palataan taas seuraavassa. Kiitos ja moi!